oikein hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan Antropologin ensimmäistä Antropologi-lähetystä. Mä olen Sanna Rauhala ja mä olen tutustuttamassa teidät tänään meidän keskustelijoihin. Tässä on Eemi Nordström, antropologian opiskelija Helsingin yliopistossa, Ninnu Koskenalho, antropologin toinen toimituspäällikkö sekä valtiotieteiden maisteri, sekä Aleksi Ilpala, myös valtiotieteiden maisteri sekä antropologi. Meidän historiallisena teemanahan tänään on avaruusantropologia. Tämä saattaa kuulostaa terminä hieman vieraalta, mitä se varmasti monille onkin, joten aloitetaan ihan heti avaamalla sitä hieman tässä meidän paneelikeskustelussa. Eli mitä avaruusantropologia teidän mielestä on ja mitä teemoja siihen sisältyy? Jees, mä voisin ehkä aloittaa tuosta. Mitä avaruusantropologiaan tulee, mä voisin tässä vähän lainata Katrin Denningiä, joka on jonkin verran tutkinutkin ulkoavaruutta antropologian perspektiivistä. Ja hän tosiaan asiasta kysyttäessä vastasi ihan hyvin sen, että miten, kun antropologia on aina ollut tosi omiaan tutkimaan ihmisten käyttämiä diskursseja ja niitä merkityksiä, mitä ihmiset antavat omalle toiminnalleen ja ympäristölleen, niin tässä tapauksessahan antropologia pyrkii ehkä vastaamaan siihen kysymykseen, että mitä avaruusmatkailu, sen vallatus ja ulkoavaruus ylipäätään itsessään merkitsee ihmiskunnalle ja mitä se, mitä me puhumme näistä teemoista, kertoo oikeastaan meistä itsestämme. Avaruus ja antropologiahan on ihan ilmeinen pari, koska antropologia noin niin kuin perinteisesti tutkii aina sitä suurta toista, huolimatta nyt siitä, onko tämä vanhentunut tapa katsoa asioita vai ei, eikä ole mitään niin toista kuin avaruus, joka on meidän ainoa oikea kunnon niin kuin eri referenssipiste koko yhteiseen maailmaan nähden. Ja se on hirveän kiehtova ja kiinnostava aihe siinä, miten se on niin kuin varmasti aikojen alusta saakka ihmisten mielikuvituksia kutkutellut, minkälainen kosminen suuri järjestys jotenkin ehkä toivottavasti mahdollisesti odottaa meitä täällä meidän oman rajallisen elämän ulkopuolella. Jumalolennot usein projisoidaan taivaalle ja tähtiin. Joo, avaruuteen liittyy tosi paljon tällaisia mielenkiintoisia kertomuksia, tarinoita, narratiiveja, jotka kaikki on niin kuin erittäin mielenkiintoisia sille antropologisesta perspektiivistä tutkia, että miten me niin kuin heijastaa omaa olemassaoloamme täällä tuonne taivaaseen sille, että nähdäänkö me se vain jatkuvana silleen merenä vai nähdäänkö me se meidän kohtalona silleen, nähdäänkö me niin kuin juuri jumaluudet siellä jossakin, löytyykö vastaus tuolta jostakin toiselta puolelta universumia. Ja mitä vastauksia lähdetään etsimään alun perinkään? Että kyllä. Kyllähän ollaan tosiaan nyt tuntuu, että ollaan tämmöisen uuden avaruusajan ehkä kynnyksellä. Erinäköisistä vinkkeleistä voidaan sitä miettiä. Nyt juuri on tapahtunut nämä SpaceXn suuret menestykset avaruusmatkailun saralla ja on uusia missioita suunnitteilla tosiaan Marsiin. Ja Marsin kolonisaatiosta puhutaan enemmän. Eletään todella niin kuin jännittäviä aikoja, mitkä tekee tästä aihepiiristä hirvittävän merkittävän ja on tärkeää, että sitä keskustellaan. Eikä ainoastaan tosiaan luonnontieteilijät, vaan myös täällä sosiaalitieteiden alalla. Ja sosiaalitieteilijälle varmaan onkin kohtuu selvää, että siinä missä niin kuin edellinen avaruuskisailun kierros käytiin silloin kylmän sodan aikaan, jolloin meillä ja amerikkalaisilla erityisestikin meni kurjasti, oli kaikenlaisia haasteita, jotka ehkä sitten motivoi hakemaan ratkaisuja tuolta planeetan rajojen toiselta puolelta, niin nyt on euroamerikkalaisessa kulttuuripiirissä myöskin kriisi meneillään, monen tahoinen kriisi ja pahempaa vaan ounastellaan. Ja se varmaan toimii tällaisena niin kuin toiveikkaana palkintona, että jos pääsisi täältä pois. Ja tässäkin on juuri yksityiset isossa roolissa, että NASAhan on tässä nyt viimeiset 5-10 vuotta koittanut tavoitella sitä niin kuin alkuperäisen moon landingin huumaa, mutta nyt tapahtui näin, että SpaceXn perustaja Elon Musk onnistui saamaan tämän aikaan ja se on todella niin kuin täällä tulee hyvin yllättäviä käänteitä ja yllättäviä linkkejä eri teemoihin. Yhteiskuntatieteilijöitä varsinkin kiinnostaa se, että miten me lähdetään sitten luomaan yhteiskuntia sitten avaruuteen ja miten nämä tulee jatkamaan elämäänsä, että niin, miten me asutetaan joku toinen ihan täysin ennestään täysin tuntematon ympäristö ja miten yhteiskunta tulee rakentumaan siellä, niin mitkä on rakenteet, millä eletään siellä, mitkä tulee olemaan tulevaisuuden uskonnot sitten siellä. Kaikki tällaista on erittäin mielenkiintoista ajatusruokaa. Ja tietenkin iso keskustelu siitä, että kuka asuttaa. Ja millä tavoin me menemme eteenpäin. Viedäänkö me ne samat eriarvoisuudet ja ongelmat, mitkä meillä on täällä maassa, kun me poistutaan tämän planeetan pinnalta vai ja vai otetaanko tällaisia ihan uusia perspektiivejä siihen, miten tällainen uusi alku aurinkokunnassa voitaisiin ottaa. Mm-hmm.
ja pystytäänkö saavuttamaan sellaista utopistista skifi-narratiivia, että koko planeetta lähtee yhtenäisenä matkalle avaruuteen. Täällä on todella suuria tarinoita taustalla. Joo. Ja näistä sitten oikein innolla odotan, että päästään keskustelemaan. Ja näistä keskustelemmekin ihan pian seuraavassa videossa.